Etsimme kesäsijaisia ja vakituista sijaisapua Kurikan ja Ilmajoen yhteensä 7 praktikkoeläinlääkärille. Alueella on 4 vastaanottoa, joista 3 on yhteisvastaanottoja. Teemme sekapraktiikkaa niin, että noin puolet työajasta kuluu pieneläinten ja puolet tuotantoeläinten kanssa. Ja hevosiakin täällä on. Työ on monipuolista ja sitä on riittävästi niin, että on mahikset hyviin ansioihin. Päivystystaakka on kohtuullinen, koska meitä on 7. Oma auto pitää olla, vaikkei välimatkat täällä pitkiä olekaan. Välineistö on kertynyt mukavasti ja sitä lainataan sijaisille ja myös vakkareiden kattavaa lääkevarastoa voi hyödyntää. Meillä on kiva rento työilmapiiri ja kollegat lupaavat olla sijaisten tukena. Olemme saaneet hyvää palautetta aiemmilta kesäsijaisilta ja odotamme innolla uusia tekijöitä.